missä sitä puomia. Hyvä. Ja etenee. Aktiivinen. Hop hop. Hyvä, kerran vielä raavissa ja koita nostaa puomilta laukka. 3, 2, 1. Noin, nyt sä näit. Hyvä. Se riittää. Nyt mä sain mitä mä... Ja ääneen laskemaan. 3, 2, 1. Kato ite eteen. Vielä vaan etenee. Voidaan vähän kevennellenkin taivutella sitä hevosta. Noin, pikkusen taivutat ja vasen pohje kiinni. Kato itse kuitenkin menosuuntaan. Koita, ettei jää niinku semmoiseen vetotilanteeseen sun vasen käsi. Vaan koitat antaa, ja vielä jatka, taivutat. Koitat antaa pieniä periksiantoja. Hyvä, hyvä, okei. Sitten aletaan antaa ponille vähän pidemmin tilaa. Eteen alat kuitenkin tämä eteen, eli aktiivinen. Vähän pyöristyy, vähän venyttää kaulaa, mittaa. Vielä vaan eteen, että siinä on se eteenpäin pyrkimys. Hyvä, noin. Okei, nyt voit valmistautua siirtämään kun käyntiin ja voit jäädä käyntiin. Ja etenee käynnistäkin. Noin, voit. Ravivoltti.